Eli me hakattais joku meidän kaveri. Mikä voisi mennä pieleen? Me nähdään, että siellä pihaa ajaa 3 poliisimopoa. Toinen meidän alas pysähtyy mopo. Ja sit me mennään vaan makaamaan sinne parvekkeen lattialle silleen. Tänään mä ajattelin kertoa teille, että miten me keksittiin kaverien kanssa tämmönen hauska pränkki ja meidän perään soitettiin kytät. Nyt on kyllä pakko sanoa, että vittu, ollaan kovaa poikaa kuule. Ennen sitä mä haluan sanoa, että mä oon ollut skidinä just se tyyppi, joka on hankkiutunut ongelmiin ja mä en kannusta ketään tekemään yhtään mitään tämmösiä tyhmiä juttuja. Niistä tulee vaan ongelmia, mut mennään nyt asiaan. Meillä oli silloin tämmönen pieni kaveriporukka, jonka kanssa me tehtiin kolttosia. Eräänä päivänä me saatiin tämmönen idea, että mitä jos me esitetään, että me hakataan joku. Eli me hakattais joku meidän kaveri. Mikä voisi mennä pieleen? Joku haluaa ottaa meidät kiinni. Loistavaa! No, me sit nohevina poikina dallattiin Orpaan portaalle. Ne, jotka ei tiedä mikä on Orpaan porras, se on Myllypurossa tämmönen pitkä tie, joka kulkee läpi Myllypuron. Sieltä pääsee niinku kaikkialle Myllypurossa, et siitä menee paljon ihmisiä. Siinä Orpaan portaan nurmikolla tien sivussa kaverit sit alkoi mukiloimaan mua. Mä kyllä tykkäsin siitä. Ja mä huusin siinä, ai, lopettakaa! Ja päästi muita tommosia hellariääniä. Jonkin ajan päästä sieltä juoksee uljas ritari lasiputkivalaisimen kanssa ilman mitään turhia mutinoita ja lähtee jahtaamaan mun kavereita lasiputki valmiina antamaan sitä nukuttavaa. Ja mä jään sitten kattoo siihen tätä taka-ajoa, kun se lasiputki opivan ja mun kaverit katoo nurkan taakse. Ei muuten saanut koskaan mun kavereita kiinni. Ja on hyvä, ettei tullut nukuttavaa mun kavereille, se ei olisi ollut kyllä fresh. Seuraava päivä koitti ja me jatkettiin tätä samaa sit siinä Myllikän kirkon huudeella. Tällä kertaa me hakattiin toista kaveria, sanotaan häntä vaikka Tommiksi. Tommi oli tällä kertaa just tässä näyttelijän roolissa. Tällä kertaa siihen paikalle ilmastui tämmönen mummo huutamaan, että lopettakaa, hän soittaa poliisit. Me sit kannustettiin tätä mummoa huutamalla. Soita, et uskalla. Ja samalla me juostiin vähän sille aina karkuun, kun se oli tulossa. Tää mummohan seurasi meidät ihan pitkän lenkin puhelin kourassa. Ja se soitti poliisit. Sitten kun me ollaan about siinä Sivan ovilla, Tommi heitti mut maahan ja alkoi kuristamaan mua siinä maassa. Ja totta kai kun meillä oli tää pränkki kesken, niin totta kai mun piti varmaan alkaa siinä tekemään semmosia My name is Optimus Prime. ääniä. Ja sit joku spurgu huutaa sieltä, että lopettakaa, ja heittää meitä tölkillä. Heti tämän jälkeen me kuullaan ne poliisien pillit ja sit ilmestyy siihen. Ja Tommi vetää mut saman tien äkkiä kädellä ylös ja sit me lähdetään. Juu, 2.15 kuittaa. Nyt meillä on poikaset tuolla näköpiirissä. Me lähdetään juoksee ihan tämöö tyyliin Sivan kautta sille lähimpään Sivan takana olevaan keltaiseen kerrostaloon. Mä oon ite aika hidas juoksemaan, niin tää rappu on aina ollut semmonen hyvä vaihtoehto, johon me ollaan aina menty pakoon jotain tyyppejä. Sieltä rapun parvekkeelta me nähdään, että siellä pihaa ajaa 3 poliisimopoa ja ne kiertelee siinä pihaa. Ja sit me katsotaan, että ei toinen meidän alas pysähtyy mopo. Ja sit me mennään vaan makaamaan sinne parvekkeen lattialle silleen se seinää vasten. Tommi, anna käsi! Nyt pidetään vain turpa kiinni! Ettei ne vaan näe sieltä rapusta meitä. Jossain vaiheessa mä sit kurkkaan siitä ikkunasta, että näkyykö se poliisisetä siellä. Ja just siinä kohtaa se poliisisetä kävelee niitä portaita ylös, kun mä kurkkaan siitä ikkunasta. Ja meillä tulee sen poliisiseden kanssa semmonen söpö katsekontakti. Hello there. No, arvatkaa mitä mä teen. No, mä vilkutan sille tälleen. Sitten tää poliisisetä spurttaa aika kovaa vauhtia sinne parvekkeelle ja raahaa meidät sinne rapun alas sinne katotasolle ja vähän jututtelee meitä. Siellä alhaalla mä sit sille sönkätän jotain. Tää oli pränkki. Ei me oikeesti hakattu ketään. Ja sitten totta kai poliisisetä otti tiedot ylös ja sit mä kerroin, että Tommi, joka oli mun kanssa parvekkeella, niin me hakattiin häntä. Oli muuten aika kylmä poliisi. Se vaan siihen tokas, että jaa, tiedot. Ja tän jälkeen tää poliisisetä käski meidät lähtemään kotiin. Ja meidän loputkin kaverit sit tuli jostain puskasta pois piilosta siinä kohtaa. Mut joo,
nyt story tuli päätökseen. No mitä me opittiin tästä? Olkaa nätisti. Ja jos teette pränkkejä, älkää vetäkö sitä liian yli. Muuten tulee poliisit ja sit se ei ehkä naurata. Mut sille mummolle on pakko antaa kyllä propsit, että se teki niinku oikeesti oikein. Koska hakkaaminen ei ole koskaan fresh. Väkivalta on aina no. Me ei ainakaan tehty tätä enää sen jälkeen kyllä kertaakaan. Okei. Kiitti kun katoit. Tehdään silleen, että sä tilaat tän kanavan, tykkäät videosta, jätät kommentin, niin mä ehkä teen lisää tämmösiä. Noniin. Kiitti moi. Oi, Jopella on pikku hymy siellä. Oi.